Joo, täällä meillä on kuivamassa kehäkukkia. Tosiaan tää on yksi tapa kuivattaa. Kehäkukissakin on niin lyhyet varret, että näissä siis voisi tehdä nippuja, mutta tosi moni, tai mä en ainakaan itse näe sitä tärkeänä. No, mulla on nää kuivamassa tämmöisessä pienessä koristassa auringonpaisteessa. Ja näitä joutuu vähän niin kuin sit välillä tosiaan sekoittamaan, jos näitä on näin paljon, että kaikkein fiksuntahan olisi, että näitä olisi vain ohut kerros siinä. Mutta tämä on yksi tapa kuivata. Eli ei tarvitse välttämättä ripustaa, jos haluaa kuivata tosiaan sitten ihan ulkotiloista. Jos on lemmikkieläimiä, olkaa tosi tarkkana, mitä kuivaatte sisätiloissa. Hyvin monet lääkintäkasvit sellaiset on myrkyllisiä. Pietaryrtti esimerkiksi ei missään nimessä sisätiloissa, jos sitä syö enemmän. Siitä voi tulla paha olo, ja kun lemmikeillä, varsinkin kissoilla, on usein tapana mussuttaa niitä kaikkia kasveja. Ja toiset on ratkaistu sen sillä, että laittaa kissoille ihan oman ruohon. Et silloin se toimii myös. Meillä on tosiaan täällä tämä morkkeli. Ja sitten meillä on tässä tätä kuivaa pietaryrttiä. Ja täällä on, pietaryrtti on sitten muuten sellainen kasvi, mitä ei missään nimessä saa käyttää, ellei tunne sitä täysin. Mä en ole tietoisesti tälle kurssille pietaryrttiä laittanut yhdeksi kasveista, johon me tutustutaan. Tämä on yksi haastavimpia kasveja. Tämä on kipulääkekasvi, reumalääkekasvi, joka tarkoittaa silloin sitä, että se on jollain tapaa myrkyllinen ja väärinkäytettynä jopa hengenvaarallinen. Tätä ei missään nimessä saa käyttää esimerkiksi raskaana oleville naisille eikä myöskään lapsille. Ja mutta mä tämän kuivaamisen kautta näytän teille nyt sitten kuivausprosessin. Ja täältä näette, tässä on tämä kukinto-osa. Ja kukintohan on yhtä kuin tosiaan tämä kukinto-osa on täällä. Eli sieltä löytyy ne kasvin terälehdet ja sitten siitä tosiaan löytyy tämä kukinto-osa. Ja tässä tämän kukan tapauksessa tosiaan niitä terälehtiä ei hirveästi ole. Mutta mun tapa kuivata on se, että mä erotan ensin nämä toisistaan. Ja totta kai me ensin, kun meillä on täällä tää, niin mulla on tässä puhelin toisessa kädessä, niin tää on vähän haastavaa, mutta yritän näyttää, miten tää tehdään. Eli täällä on tosiaan avattu se nippu. Jos me otetaan nyt täältä yksittäinen irti, niin mä nähdään, että se on kuivunut tänne. Ja se, mitä mä itse yleensä kukinto, on sit muuten se kaikkein yleensä tärkein, ja jossa on kaikkein eniten sitä, mitä me tarvitaan. Osassa kasveja lehdissä on sit kans, mutta pääosin kukinto, koska tosiaan sitä kukan vartta pitkin sehän ohjautuu sinne ylös kukkaan kaikki. Niin se on yksi niistä tärkeimmistä, tämä kukinto-osa, mitä tulee. Lisäksi tämä on se, missä mehiläiset käy esimerkiksi tekemässä niitä temppujaan. Eli esimerkiksi jos mietitään puna-apilaa, niin puna-apilasta löytyy mettä sieltä. Ja se on ihana, kun sä nippaset puna-apilasta kukasta semmoisia yksittäisiä terälehtiä, niin jos sä laitat suuhunkin ja imaset, niin sieltä tulee meden ihan täysin semmoinen maku suuhun. Et se on ihan todennettavissakin. Mutta mun tapa tehdä tää on se, että mä tosiaan ihan leikkaan tämän kukinnon niin kuin sit irti tästä aina. Ja nämä kukinnot mä laitan sitten erilliseen paikkaan. Ja tässä on semmoinen juttu, että yleensä kukinnot vähän kauemmin kuivuu kuin varret. Et voi myös tehdä sit sen, että nämä kukinnot laittaa vielä hetkeksi aikaa kuivumaan ennen kuin näitä valmistaa. Näitä on tosi vaikea morkkerilla jauhaa, jos ei ole niinku tarpeeksi kuivunut. Ja kun te näette tästä, tässäkin on tätä vartta jollain tapaa, tai kukinto on niinku tämmöisessä kruunussa, niin silloin kun me tästä tehdään sit se yrttiseos, niin tästä niin kun irtoaa noi keltaiset osat tästä tummasta kokonaan. Eli tää jää oikeastaan vähän niinku semmoiseksi siihen jäljelle ilman noita kukkia, niin sitä ei tarvitse välttämättä käyttää. Mä en ole ainakaan käyttänyt. Että toki jotkut käyttää ja voihan se niinku laittaa johonkin, mutta mä oon itse käyttänyt vaan sit sen niin kukan ja sen terälehdet. Mutta tässä on nyt tämmönen varsi, josta on leikattu kukka pois. Ja osa sit tosiaan laittaa niin, että kun me tehdään esimerkiksi suitsukkeita, niin käytännössä olisi tää kokonainen varsi, laitetaan se kahtia näin. Ja sit laitetaan useampi varsi. Ja silloin jätetään kukat sinne.
Mutta käytännössä noidat ympäri maailmaa kyllä yleensä kukinot erottaa, varsinkin myös näissä suitsukkeita tehdessä pois niin tästä, että yleensä ne on. Ja siis tästä olisi niinkin helppo tehdä suitsuke, mä neuvon tämän tässä samalla. Että tähän laittaisi toisen. Me kerrataan tätä vielä myöhemmin. Mutta mä laitan sitten toisen taitan ja laitan sen näin. Huomaatteko? Mulla on tässä nyt semmonen aikamoisen paksu nippu tässä kädessä. Tän jälkeen mä tosiaan vaan sitten tiivistäisin sen tiettyyn nippuun ja sitten joko puuvilalangalla tai jollain siis semmoisella palavalla langalla, esimerkiksi semmoisella narulla, niin sitosin tästä sitten semmoisen. Mutta tässä on se yksi asia, missä on tosi paljon tehty Suomessa eri tavalla, että tosi monet märistä kukista tekee näitä, ei missään nimessä märistä kukista suitsukkeita, se voi olla homeessa siinä vaiheessa sisältä, kun sitä sitten ruvetaan polttamaan ja sitten tulee vaan homehaju taloon. Mutta mä näytän myöhemmin tuon suitsukkeen teon tarkemmin, nyt me katsotaan miten me ruvetaan tekemään näitä lehtien kanssa. Eli tässä on 2 vaihtoehtoa, joko sä voit laittaa nämä lehdet niin, että sä tosiaan otat, tässäkin on tosiaan tämmönen lehti, niin mä näytän sen. Eli joko sä voit laittaa tämän lehen tällaisena, laitetaan se tonne morkkeriin siis, näin. Sitten täällä näkyy, mä pystyn näyttämään hyvin, täällä on näitä isompia lehtiä. Niin tää isompi lehtihän kokonaisuudessaan hajoaa sinne. Ja siitä tulee semmoista tosi tasaista silppua, sit kun se on kuivattu, niin kuin tässä kehäkukas, mutta mä näytän vielä. Tässä tämmöisessä kukasiassa, niin kun nämä lehdet on tavallaan tämmöisen pienen varren juurella, niin sä voit joko tässä vaiheessa nyppiä ne yksitellen pois näin ja laittaa tonne, tai sit sä voit laittaa tosiaan näin kokonaisena. Koska itse on tämmönen vähän suurpiirteisempi ihminen, mä laitan nää siis ihan tämmösinä tästä tonne morkkeliin. Ja nypin ne ihan isoina tonne. Ja nää tosi nopeasti murskaantuu, kun ne on tarpeeksi kuivunut sit sinne. Ja se, että kun sä mietit varmaan, että mitäs noi varret, niin siinä vaiheessa kun me murskataan sinne sitä murskaa, niin siinä sit käy niin, että sinne jää oikeastaan vaan se varsi pelkästään. Et jos me nyt katsotaan, mä näytän näin. Eli tämmösiä tikkuja sit saattaa jäädä sinne murskan sekaan ja ne voi sit vaan ottaa pois. Itse mä en ainakaan näitä käytä, ne voi toki myös käyttää. Ja sitten kun me tehdään tommosia isompia suitsukkeita, niin tosiaan silloin ne voi käyttää. Mutta silloin kun tehdään sitä murskaa tai mursketta, lääkemursketta, niin se on sitten tällä tavalla tehtävä.